laittaa 70 miljoonaa sisältötuotannon välittömiin kustannuksiin. Lisäksi tuotantoon kohdistuu noin 80 miljoonan verran ohjelmatoiminnan muita kustannuksia. Sisältötuotantoon Yleisradio laskee käyttävänsä yhteensä noin 70% budjetistaan. Runsas neljännes välittömistä kustannuksista, eli noin 130 miljoonaa euroa, käytetään journalistisiin sisältöihin. Urheilu, viihde, draama ja muu kulttuuri saavat suurin piirtein samankokoisen osuuden. Lapsille suunnattujen sisältöjen saadessa noin 15 miljoonaa. Lähes 0,5 miljardin verorahoitus valtiolliselle mediajätille herättää yksityisen toimialan suunnassa voimakkaita reaktioita. Tällä 500 miljoonalla pyöritettäisiin varmaan 5 isoa kaupallista kanavaa plus radiot päälle. Eli pitäisi keskustelua viedä enemmän kyllä siihen suuntaan, että tarvitaan näihin kovasti korostamiinsa peruspalveluihin kuluttajille plus sitten tähän täydentävään palveluun. Eli siihen palveluun, jota kaupalliset eivät tee, tarvitseeko se 300, 400 vai 500 miljoonaa? Minä väittäin sitten huomattavasti vähemmän kuin 500 miljoonaa. Mikä on tänään suomalaisten veronmaksajien rahoittaman Yleisradion tehtävä vauhdilla muuttuvassa mediakentässä? Ylen tehtävä, se pohjimmainen, tärkein, ehdottomasti kirkkaan tehtävä on, että se on niin kuin liikevaihtoonsa viimeisen 8 vuoden aikana. Kysymyksessä olisi se, että Yleisradionkin pitäisi perustaa kunnon siis taitava osto-osasto, jossa määriteltäisiin Yleisradion tavoitteet draaman ja viihteen suhteen ja tilata sitä ulkopuolelta. MTV säästi kertaheitolla 30% kustannuksistaan siitä, kun poisti viihde- ja draamatuotannon ja lähti ostamaan sitä ulkopuolelta. 30% lähti heti pois. No samahan tietenkin tapahtuisi myöskin Yleisradiossa, jos tällainen uskallettaisiin tehdä. Niin. Me on saatu jo vastauksia siihen, että julkista palvelua pystytään tekemään myöskin muissa yhtiöissä kuin vain Yleisradiossa. Tai niin, että sen julkisen palvelun kriteerit täyttävät. Kysy. Tuottavuutta. Ei kukaan kysy sitä, eikä sitä lasketakaan. Ei millään, ne eivät uskalla laskea sitä. Ei Ylessä sinänsä ole mitään vikaa. Se on osa pohjoismaista kulttuuria ja suurelle osalle ihmisiä niin älyttömän tärkeä. Mutta miksi ihmeessä sitä pitää tehdä niin tehottomasti? Julkisissa tuotanto-organisaatioissa käy helposti niin, että syntyy tehottomuutta ja vakiovirat merkitsee sitä, että hommaa tehdään vähän löysemmin kuin mitä markkinaehtoisessa toiminnassa tehdään. Ei aina, mutta usein. Sen nykyisen kaltainen niin kuin turvonnut organisaatio, niin siitä on eniten hyötyä sen firman työntekijöille, kun ne saa lainanlyhennykset maksettua. Enkä mä väheksy sitä ollenkaan. Se on jaloa, että saa lainanlyhennykset maksettua. Mutta kansalaisen näkökulmasta niin on niin kuin älytöntä, että täällä jengi kerää toisiltansa fyrkkaa lastensairaalan rakentamiseen. Joutuu kysymään itselleen, että tarvitaanko tähän julkiseen palveluun, mikä se nyt sitten onkaan, yli 3000 hyvin palkattua ihmistä ja suuret alueet Pasilassa ja muualla. Se on minusta aivan absurdia. Ne, jotka johtaa siis hallitustasolla ja hallintoneuvostotasolla, eihän heillä ole konkreettista, monilla heistä ei ole konkreettista tuntumaa yritysmaailmaan eikä kulttuurimaailmaan, ja näin ollen he päästävät, itse asiassa he pelkäävät, monet heistä pelkäävät edelleenkin Yleisradiota, aivan turhan päätön, mutta sen takia, että Yleisradiolla on tietysti on tämmöinen vankka perusasema suomalaisessa yhteiskunnassa. Siinä ollaan koko ajan niin kuin veitsin terällä, että pitäisi valvoa, että Yleisradio ei astu roolinsa ulkopuolelle, mutta sitten taas se, että jos sanotaan, että eduskunnan pitäisi valvoa Yleisradiota enemmän, niin sitten ne alkaa valvoa myös sitä, että mitä mielipiteitä siellä on. Ja näinhän taas ei saisi käydä missään tapauksessa. Yhteiskunnallisen median tulisi jatkuvasti kyetä olemaan kriittinen hallitusvaltaa ja valtiovaltaa kohtaan, ja ei ole varmaa, että tällainen poliitikkojen, päättäjien isäntä hallintoneuvosto 100-prosenttisesti toteuttaa tämän vaatimuksen. Toki voisi olla hyvä, että siinä olisi erilaisia
asiantuntijaelimiä rinnalle, jotka auttaisivat sitä hallintotyötä tekemään esimerkiksi just tämän rajavedon näkökulmasta mahdollistaa sen sektorin osallistumisen keskusteluun vaikuttamisen. Et jotenkin varmaan voisi kehittää tätä puolta, mutta lähtökohtaisesti näen sen, että eduskunta sinällään on keskuudesta ihan oikea paikka valita sitä hallintoneuvostoa. Ehkä olisi aika siirtyä sen tyyppiseen järjestelmään, jossa olisi enemmän asiantuntijuutta kuin poliittista ulottuvuutta.